Ai, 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 ai
Laittakaa varoitus vaan, hei! Pariin tulee lepölipä reitittiin Ford Escort. Meksiko, nostalginen Meksiko, häivä sieltä meni alueelle. Master autokorja alueelle. Janne Hyppönen, palvelu Marvinainen. Tää on aina palaa. Haastattelu pois.
miehet, taksimikko, Pielonen, traktoriteet, kaikille hyvää kilpailupäivää, lisää kokemusta ja vauhtia, muutamia yleiskilpailuvoittoja, luokkavoitto. Viimeksi oli mummoa. Joo, ei.